Polven niverikossa raaja on tyypillisesti jonkin verran lyhentynyt johtuen siitä paikallisesta rustokulmasta ja sitten myöskin niverikkoon liittyvästä virheasennosta, joka voi olla tämmöinen pihtipolvinen tai länkisäärinen asento. Siinä toimenpiteessä nämä kuluneet rustopinnat korvataan metallisilla ja muovisilla osilla ja tämän johdosta se raaja aavistuksen pitenee. Myöskin siinä leikkauksen yhteydessä tehtävä akselikorjaus eli sen länkisäärisyyden tai pihtipolvisuuden korjaus pidentää hieman raajaa. Tyypillisesti tämä piteneminen on kuitenkin vain muutamia millimetrejä. Polven tekonivelleikkauksen yhteydessä tätä raajapituutta ei pystytä säätämään samalla tavalla kuin lonkan tekonivelleikkauksessa.